ääni tonne Kemitornioon, mikä chatissa. Nyt. Onko se... Joo. Ilmeisesti mun ääni kuuluu, mutta Antin ääni ei kuulu. Nyt? Nyt kuuluu. Okei. Aloitanko mä uudelleen? Joo. Mulle ei kerrottu, että mikrofoni pitää laittaa päälle. Semmoista sattuu. Joo, eli mä juuri kerroin tässä tänne Otavan porukalle tämmöisen hienon alustuksen siitä, kuinka sekä minä että Petri Kola, joita kumpaakin Mikko pyysi sinne mopaalipajaan paikalle, niin me ollaan fyysisesti täällä Otavassa, mutta nyt näin pidän tämän luennon sitten kuitenkin molemmille. Ja siellä tosiaan teemana on sosiaalinen media avoimessa innovoinnissa ja täällä on vuorovaikutus verkossa ja verkostoissa, avoimuus ja dialogi. Tämän tyyppisillä teemoilla. Ja mitä sitten on oikeastaan avoin data? Ja tänään kerron hyvin lyhyesti, mitä on avoin data, mihin sitä voi käyttää, ja mulla on 2 keissiä. Toinen on datajournalismi ja toinen on sitten tämmöiset arkisovellukset. Ja mä toivoisin, että täällä läppäreiden sun muiden takana olevat ihmiset kirvottelisivat jo valmiiksi niitä kaikkia kysymyksiä päähänsä, koska en ajatellut olla pelkkänä puhuvana päänä, vaan sitten myöskin sekä sieltä pohjoisesta että täältä ja muualta päin verkkoa. Mielellään otan kysymyksiä tuossa sitten lopuksi ja keskeyttääkin saa. No ensinnäkin mä pitäisin tätä, kun puhutaan vuorovaikutuksesta ja yhteistyöstä, niin se on aika tämmöinen niin kuin, ihmisläheinen, humanistinen teema. Mutta sitten kun tulee puhetta datasta, niin usein ihmiset jo näkee mulla sen teekkarihatun päässä jonkinnäköinen tämmöinen tekninen juttu. Mä näkisin, että data on digitaalista raaka-ainetta. Se ei ole mitenkään sen kummallisempaa kuin joku muu raaka-aine, vaikka puu tai öljy, paitsi että siinä on se hyvä puoli, että digitaalisesti kopioituna se on täysin uusiutuvaa. Ei kulu eikä laatu heikkene, vaikka sitä kuinka paljon kopioitaisiin. Mutta se on siitä huolimatta, se on raaka-ainetta, se ei niinku sellaisenaan, se metsässä kaadettu pölli ei paljon ketään lohduta, eikä se data itsessäänkään ole millään tavalla mielenkiintoista, vaan se on mielenkiintoista vasta sitten, kun siitä päästään jonkinnäköisiin hyötykäyttöihin. Mitä sitten on avoin data verrattuna siihen, että dataa raaka-ainetta voi olla monenlaista, mutta tämä avoimuus on sitä, että se kyseinen raaka-aine on kenen tahansa käyttötarkoituksesta tai käyttäjästä riippumatta uudelleen käytettävissä ja uudelleen jaettavissa ilman, että siihen tulee niin kuin lompakko vastaan tai ilman, että tulee juristilta pamppua päähän tai ilman, että tulee mitään muutakaan tämmöisiä käytännön esteitä sen hyödyntämisessä. Eli tätä tarkoitetaan avoimella datalla. Ja mun oma se, että jos joku on vaikka verkossa nähtävillä, sanotaan nyt vaikka, että siellä on Otavan opiston kaikkien pajojen kaikki slaidit on nähtävillä, niin onko ne silloin avoimia, jos ne on julkisesti nähtävillä? Mä sanoisin, että ei, koska se ei välttämättä täytä vielä sitä ehtoa, että kuka tahansa voi ottaa sen sieltä ja uudelleen käyttää laillisesti, maksutta ja teknisesti. Hyvin usein esimerkiksi, mä oon itse, mun taustani on, se on tää toinen kalvo, mikä näyttää hyvin paljon samalta. Mun taustani, mitä me ollaan tutkittu, on julkishallinnon tietovarannot, joita on tietysti paljon, mutta mä en halua mitenkään keskittyä siihen, että vain ja ainoastaan julkishallinto olisi jotenkin relevantti tiedontuottaja tässä maassa. Mutta esimerkiksi julkishallinnolla on hyvin usein se tilanne, että vaikka kunta laittaa kaikki kunnanvaltuuston asiakirjat nettiin nähtäville, mutta niitä ei pysty sieltä koneellisesti oikein hyvin käyttämään. Ne on jopa ihmisille hankalia joskus ne käyttöliittymät, mutta sitten tieto on siellä vain HTML-muodossa ja sitä ei pysty mitenkään tekemään niin, että se voisi ottaa sieltä itselleen, tehdä siitä jonkun paremman palvelun, vaan se on siellä pelkästään nähtävillä. Se on niin kuin julkista kyllä, mutta se ei ole avointa. Se ei täytä sitä
teknisen uudelleenkäytettävyyden kriteeriä ja hyvin usein myöskin on sitten jotain tekijänoikeuskysymyksiä tai muuta, ettei olla oikein varma, että saako sitä edes uudelleen käyttää. Yksi keissi oli tässä joskus taannoin, kun oli vaalirahakohu ja TKK oli semmoinen tutkimusryhmä, joka halusi julkaista sen, oliko se nyt Tarastin raportti vai mikä se oli nimeltään, mistä paljon mediassakin puhuttiin, halusi laittaa sen semmoiseen verkkopalveluun, missä sitä voi niin kuin ihmiset kommentoida tavallaan sanan ja rivin tarkkuudella. Mutta sitten kun kysyttiin oikeusministeriöstä, että liittyykö tähän niin kuin jotain tekijänoikeuksia, että saako sen laittaa, saako sen uudelleen julkaista tämmöisessä toisessa palvelussa, niin sieltä lähtikin semmoinen ping-pong-reaktio, että kun se vaikea kysymys tuli yhdelle henkilölle, se laittoi sen toiselle, joka laittoi sen kolmannelle, ja se ping-pong-pallo ei ole tullut vieläkään siellä tulos, siitä on kohta 1,5 vuotta aikaa, eikä se varmaan koskaan tuukaan, mutta kun näitä asioita ei ole mietitty etukäteen, niin voi olla hyvinkin, että siihen ei osata vastata. Se on tavallaan ollut tarkoitus, että se olisi julkista ja kaikkien nähtäville, ja mitä paremmin kansalaiset pystyisivät tämänkin tyyppisiin juttuihin tutustumaan, aina parempi, mutta käytäntö vaan saattaa olla toinen. Mua muuten häiritsee, että nyt mä en näe sitä salin kelloa. Mä näen tuolta yhden kellon, hyvä. Joo, eli se mikä on julkista ei välttämättä ole avointa. Ja sitten täytyy tietysti muistaa se, että tässä kun puhutaan avoimesta datasta, niin ei ole tarkoitus kuitenkaan avata esimerkiksi kaikkia meidän henkilökohtaisia yksityisiä tietoja julkiseen jakoon, vaan sitten on huomattavan paljon sellaista dataa, mikä voi olla yksityisyyden suojaa koskevaa, tai sitten se voi olla jonkun yrityksen liikesalaisuuksia tai jotain tämän tyyppistä, minkä ei ole missään tapauksessa tarkoitus olla edes julkista saatika avointa. Mutta tässä on sitten semmoisia kysymyksiä, mitkä saattaa vähän olla rajanvetoa, että se, vaikkapa suomalaisten verotiedot, ne on nykyisin julkisia, mutta ne ei ole ihan niin helposti saatavilla, että sä pystyisit yhtä nappia painamalla katsoa, että paljon se Ville Venäläinen nyt tienaakaan. Mutta jos tämä tulisi tavallaan se, että kuka tahansa pystyisi tekemään sitä lööppijournalismia omasta naapuristaan, niin silloin saattaa olla, että ehkä se julkisuudenkin rajoja pitää vähän miettiä uudelleen. Mutta nyt sitten itse asiassa se homman ydin, eli mihin tätä avointa dataa voisi käyttää ja miten se ruokkii ihmisten ja yhteisöjen välistä yhteistyötä. Tässä on tämmöinen kukkakuvio, jonka terälehtinä mä oon hahmotellut tämmöisiä päällimmäisenä mieleen tulevia sovellusalueita, missä niin kuin tietovarantoja avaamalla voitaisiin tehdä jotain, saada uutta ja parempaa aikaiseksi. Ensinnäkin on ihan tämmöiset arkiset sovellukset, mistä mä näytän yhden keissiesimerkin, mutta niistä nyt on tavallaan eniten ehkä tähän mennessä kokemusta, että on otettu joku... Aha, no niin, hämmentävää uutta teknologiaa. Niin, eli arkisovellukset, joista otetaan joku tietovaranto ja hyödynnetään sitä, vaikkapa on tehty semmoinen palvelu kuin Mapu Mental tuolla Briteissä, missä voi katsoa asunnon sijainnin ja hinnan perusteella katsoa, että kuinka pitkä matka sieltä on Lontoon keskustaan. Tavallaan, että jos mulla on 100 tonnia taskussa rahaa ja mä haluan päästä tunnissa Lontoon keskustaan, niin missä mä voin asua, se piirtää sinne kartalle semmoisen ameeban, missä junarataa pitkin pääsee vähän kauemmas samassa ajassa ja siellä saattaa olla vähän halvempaa. Ja sitten toinen, mä nyt kääntelen tätä päätä, niin anteeksi nyt vaan. Toinen on sitten läpinäkyvyys ja demokratia. Tämä on nyt tietysti vaalien aikaan ollut ihan mielenkiintoinen teema, mutta mihin mä äskenkin viittasin, että vaikka jotkut kunnanvaltuuston päätökset, mitä paremmin se data on avoimempana, mitä parempia palveluita siitä syntyy, sen läpinäkyvämpi hallinto meillä on. Sitten on automaatio ja ohjaus, jos ajatellaan vaikka, että joku sähkömittareiden lukemia tai energian kulutusta saattaisi ohjata jotain fiksuja sähköverkkoja tai tämän tyyppistä. Meteorologinen data voi ohjata jotain muuta. Sitten taide ja kulttuuri, se saatetaan joskus tässä insinöörimaailmassa helposti unohtaa, mutta myöskin datasta voi tehdä taidetta. Helsingissä oli semmoinen keissi, missä yhden tämmöisen voimalan savupilveen heijastettiin valotaideteos, joka kuvasi sitä, että kuinka paljon yksi tietty asuinalue siellä
kulutti sähköä. Eli siinä oli tavallaan asuinalueen sähkön kulutus visualisoitu voimalan savupilveen. Se on musta aika hieno. Sitten on tutkimus- ja tuotekehitys. Tämä oli itse asiassa Villen mulle alun perin antama otsikko oli jotakuinkin näin, että mitä hyötyä avoimesta datasta voisi olla koulutuksessa ja oppimisessa. Mutta tutkimusta ja tuotekehitystä, oppimista ja koulutusta tapahtuu tietysti kaikissa mahdollisissa organisaatioissa. Ja siinä datalla voidaan visualisoida erilaisia asioita. Petri Kola itse asiassa kertoo näistä visualisointijutuista tuossa vähän myöhemmin. Sitten on valmistelu ja päätöksenteko. Sitä fiksumpia päätöksiä voidaan tehdä, mitä enemmän on tietoa käytössä. Ja sitten tämä case data journalismi, mistä mä lähden seuraavaksi kertomaan. Eli mennään eteenpäin. Tässä on jotain avointa dataa. Tämä on Helsingin Sanomien julkaisemaa vaalikonedataa. Helsingin Sanomat teki tämmöisen aika radikaalin vedon tänä vuonna, eli ne julkaisi vaalikoneen sen sisällön kokonaan avoimesti käytettävänä tietona jo ennen vaaleja. Ne julkaisi sen sinä päivänä, kun ennakkoäänestys alkoi. Ja tästä oli semmoinen ihan mielenkiintoinen paneeli, missä oli edustajia muistakin medioista ja käytiin läpi sitä, että minkä takia pitäisi ja minkä takia ei pitäisi julkaista tämmöistä dataa. Ja yksi on tietysti se, että Hesarikin on kuitenkin kaupallinen yritys ja ne haluaa tehdä tavallaan omat uutisensa ensin siitä datasta ennen kuin ne haluaisi antaa sitä muille. Ja sitten siellä oli myöskin tämmöisiä argumentteja, että onko nämä kaikki ehdokkaat nyt esimerkiksi ihan valmistautuneita siihen, että niiden antamat mielipiteet jaetaan eteenpäin. Et siinä on vähän puolensa erilaisia näkökulmia, mutta Hesari otti kuitenkin rohkean hypyn tuntemattomaan ja avasi sen vaalidatansa jo ennen vaaleja. Ja vaalien tai se 6. päivä vaalit, niin siinä välissä syntyi noin 20 tai parikymmentä tämmöistä erilaista käyttöä ja visualisaatiota, syvempää tutkimusta ja muuta siitä vaalikonedatasta. Ja se oli ihan käsittämätöntä, kun katsoi sitä pöhinää, mitä ihmiset, se oli tietysti ajankohtainen aihe, joka kiinnostaa ja valtakunnan ykkössanomalehti, että se ei ollut mikä tahansa paikallisaviisi, joka tämän julkaisi, niin sillä oli semmoinen tietty näkyvyys. Mutta tämä oli yksi niistä. Mä en syö Petrin pajatsoa ihan tyhjäksi. Petri tulee kertoa tästä keissistä enemmän, mutta tämä on yksi niistä monista syntyneistä visualisaatioista. Ja jos vertaa tavallaan sitä edellistä, tämä on jotain dataa, ja tässä mä sanon, että datasta jalostettua informaatiota. Eli tämä tarkoittaa sitä ketjua, että data sinänsä on hyvin raakaa, se on jotain merkkejä, millä ei ole ehkä hirveästi merkitystä. Informaatio on jo niin, että sieltä saattaa nähdä jotain asioita. No mitä tästä voisi nähdä? Tässä oli tehty tämmöinen matemaattinen mallinnus, mikä haki 2 akselia, mikä erottaa nämä ihmisten niin kuin ehdokkaiden vastaukset mahdollisimman kauas toisistaan. Niille akseleille ei alun perin ollut annettu mitään nimeä. Tämä oli puhdas matemaattinen malli, joka etsi ne, että mitkä olisi semmoiset akselit, mitkä heittäisi nämä mahdollisimman tavallaan levälleen ja kauas toisistaan. Ja sitten siitä alkoi hahmottua tälleen, että vasemmistopuolueet oli vähän niin kuin tuolla vasemmalla ja kokoomus ja oikeistopuolueet oikealla, mutta sitten siinä oli tämä pystyakseli, jolla ei niin kuin ollut mitään tavallaan selkeää nimeä. Siinä nyt näytti, että siellä oli esimerkiksi vihreät oli ylhäällä ja perussuomalaiset alhaalla. Ja tämän tekijä, joka, en nyt muista nimeä, mun pitäisi, siellä on linkki, sieltä pääsee sinne, niin oli nimennyt sen ehkä vähän puolihuolimattomasti, että se olisi liberaali-konservatiivi akseli. Niin tämä herätti erittäin paljon sit keskustelua, johon liittyi netissä niin kuin kymmeniä muita ihmisiä, jotka sitten alkoi pohtimaan sitä, että no mikä nyt on liberaalin ja konservatiivisuuden määritelmä tässä ja mikä kysymys vaikuttaa mihinkin. Mutta joka tapauksessa pointtina on, että sieltä syntyi tämmöinen, mitä ei ollut oikeastaan kukaan aikaisemmin keksinyt tehdä, eikä ehkä sanomalehdet itsekään keksisi tehdä tämän tyyppistä visualisaatiota. Ja siinä sitten näkee, että ihan ehdokkaat on kartalla. Tässä on nyt
laitettu, että kokoomus ja demarit ja perussuomalaiset näkyy. Se on ihan livenä vieläkin, voi mennä katsomaan netistä. Ja miten tämä sitten liittyy siihen teemaan, eli yhteistyöhön ja avoimeen yhteistyöhön, niin tässä on nyt yksi ihan Facebook-ryhmä, joka perustettiin tuossa pari sitten, ja siinä on nyt jo 200 ihmistä tämän datajournalismi-teeman ympärillä. Ja mun kokemus on se, että tässä porukassa ihmiset on hyvin avoimesti suhtautuvat myös muihin toimijoihin, ja siellä on semmoinen henki, että okei, jos joku tekee jotain, niin laitetaan se avoimeksi ja katsotaan, mitä siitä syntyy. Et esimerkiksi Hesari nyt oli nopea ja ne julkaisi oman vaalidatansa jo ennen vaaleja, mutta Yle tulee perässä. Ja täällä on Petri Kolan kommentti. Mä en tiennyt edes, että Petri on tulossa tänne, mä en katsonut agendaa. Mutta joka tapauksessa tää oli eilen poimittu sieltä Facebook-ryhmästä. Ja mä uskon, että tässä on kehittymässä erittäin mielenkiintoinen uusi tämmöinen ekosysteemi ehkä suomalaiseen journalismiin, jossa tavallaan yli mediarajojen ja yli tavallaan ammattirajojen ja erilaisten porukoiden pystytään tekemään yhdessä juttuja. Niin kuin tässä tosiaan, että yksi avaa datan, toinen tekee siitä visualisaation, kolmas alkaa sitä polemisoimaan, tämän tyyppistä. Mun toinen keissi on sitten täältä arkisovellukset alueelta. Ja tässä on nyt toinen, tässä on ohjeita, joilla saa jotain avointa dataa. Mä olisin mielellään laittanut tähänkin yhtä kryptisen läjäyksen, jotain bussilinjojen aikatauluja tai tämän tyyppisiä. Eli tämä on Helsingin seudun liikenne, jolla on tämmöinen reittiopas, mikä toimii muutamassa, tai vastaavia reittioppaita on muissakin kaupungeissa, mutta Helsingin seudun reittioppaan historia itse asiassa semmoinen, että joskus 2000-luvun alussa muutama, teekkari kuitenkin, ei ollut humanisteja, ne oli teekkareita. Ne oli todennut, että se on hankala katsoa, että jos pitää käyttää useampaa kuin 2 liikennevälinettä ja päästä paikasta A paikkaan B, niin se on kauhean vaikea matchata ne aikataulut yhteen, että missä mun pitäisi vaihtaa ja kauanko pitää odotella sitä seuraavaa. Ne niin kuin, miettii, että okei, tähän on varmaan olemassa joku tekninen ratkaisu. Ja silloinen YTV, nykyinen HSL, niin toki oli julkaissut nämä aikataulutietonsa netissä, mutta ne oli jonain about PDF-tasolla siellä. Niin ne oli sitten tehnyt tämmöisen ohjelman, joka kävi siellä netissä, kävi niin sanotusti raapimassa ne kaikki tiedot sieltä ja tallesi omaan tietokantaan ja teki siitä sitten semmoisen laskisen, että jos mä nyt haluan lähteä vaikka Rautatien torilta ja mennä johonkin Malmille, niin mitä mun pitää tehdä. Siinä pääsee varmaan yhdellä junalla, ei tarvitse vaihtaa, mutta johonkin vähän pahempaan kuuseen. Mä menin näyttää sitä sitten YTVlle ja sitten ne oli YTVllä näin, että hemmetin hieno juttu, mutta miksi te noin vaikeasti sen datan olette hankkinut? Kyllähän meillä on täällä tämä tietokanta, että kyllä me voidaan niinku tarjota tämä data käytettäväksi. Ja tämä oli 2000-luvun alussa ja siitä lähtien, no ensinnäkin tämä silloinen teekkariporukka perusti firma ja voitti tarjouskilpailun ja firma ostettiin parin kertaa ja se on päätynyt sitten Logicalle ja tekevät edelleen siellä sitä samaa hommaa. Mutta ne on tehnyt jo pitkään tavallaan nyt sitten niillä on ollut nämä rajapinnat olemassa, mutta niitä ei ole aktiivisesti tarjottu ihmisille, että ottakaa tätä meidän dataa ennen kuin ihan pari vuotta on ollut sitten tämmöinen avoimempi meininki. Ja tämä on yksi, mitä siitä on sitten syntynyt. Eli täällä on aika monilla erinäköisiä tämmöisiä puhelimia, älypuhelimia, niin tämä on hemmetin hyvä palvelu, reitti GPS, jos sä oot jossain, vaikka sä et tietäis missä sä oot, niin jos sun puhelimessa on se GPS-paikannus, niin sä voit sanoa, että mä haluan täältä kotiin. Ja sitten se neuvoo sut, että mihin pysäkille pitää mennä ja mihin kulkuvälineeseen vaihtaa. Ja tämä on semmoinen, minkä totta kai HSL olisi voinut tehdä, se olisi voinut teettää se vaikka siellä Logicalla, eikä se olisi maksanut varmaan 500 000. No ei, aika halvalla olisi ehkä. Joitain, en osaa arvioida paljon olisi maksanut, mutta siihen aikaan näitä puhelimia ei ollut vielä juuri kellään. Että mä en tiedä, olisiko se vielä nykyisinkään ehkä
tavallaan HSL:n investointistrategiassa, olisiko ne katsonut, että okei, nyt on Android-puhelimia näin paljon, iPhone-puhelimia näin paljon, että joko meidän kannattaisi tehdä tämmöinen palvelu. Mutta tämä on ollut jo useamman vuoden kuitenkin siellä, että oikeastaan heti nämä ensimmäiset puhelimen omistajat pioneerina teki tämän tyyppisen palvelun ja vastaava. Tämä on iPhoneille, vastaava löytyy Android-puhelimille. Ja HSL ei tarvitse maksaa siitä penniäkään. Ja näiden palveluiden tekijät on tehnyt sen omista motiiveistaan. Ne joko myy sitä palvelua marketissa tai sitten on tehnyt sen ikään kuin omana referenssityönään, että voi näyttää, että tämmöistäkin mä osaan tehdä. Ja tässä on nyt sitten tämän teeman ympäriltä tämmöinen avoimen yhteistyön kehittely, missä HSL sitten sponsoroi tämmöisen kilpailun kautta kehittäjäyhteisöä tekemään erilaisia asioita, keksimään lisää käyttöjä sille datalle. Ja tämä Jari Honkosen Helsingin seudun liikenteestä reittioppaan kehityshenkilön kommentti on minusta aika kuvaava. Koko toiminnan voi nähdä myös osana jatkuvaa tuotekehitystä. Avoin toimintaympäristö synnyttää uusia ajatuksia ja sovelluksia, joita yksin toimimalla ei ole mahdollista tuottaa. Ja itse asiassa mä unohdin lukea tuolta edellisestä tämän Ylen Kari Haakanan kommentin. Pyrimme datan avaamisella löytämään uudenlaisia keinoja toimia yhdessä Ylen ulkopuolisten tahojen kanssa. Näihin kahteen kommenttiin, jotka on nyt niin kuin molemmat hyvin tuoreita, niin mun mielestä kiteytyy se avoimen datan, että jos pääsee yli siitä teekkarilakkivaiheesta, että se on jotain vaikeaa ja kummallista, niin se on yksi semmoinen keino, millä pystytään luomaan sitä yhteistyötä oman organisaation ulkopuolisten toimijoiden kanssa. Tässä on nyt vielä itse asiassa mopaalilaisilla on tiukempi aikataulu. Mulle luvattiin täällä Ottavan puolella, että saa vähän pidempäänkin ottaa kysymyksiä vastaan, mutta olisi hauska saada niitä kysymyksiä nyt. Kiitoksia. Pitäisikö tehdä semmoinen työjärjestys, että pyydetään sieltä Temin pohjoisesta nämä ensimmäiset kysymykset? Eli Juu, tehdään näin. Kysyttekö te chatilla vai äänellä? Olisiko, niin. Mikä on? Tiina on ainakin siellä tikkana katsomassa chattia parasta aikaa. Että tämä on muuten hieno. Mä oon käyttänyt tätä kiitoslaidilla Petrin naamaa tässä jo monta vuotta. Se on musta niin loistava kommentti. Suomi nousuun brändiksi The Default Open Everything Nation. Sitten vielä pientä kulttuurin muutosta. Kysymys tulossa. Miettikää tekin valmiiksi tässä. Tää on jännittävää. Tuijottaa tässä iPadia. Milloin se... Tuleeko sinne kysymyksiä? Ei tuu. Ei kun, miten saa mikin päälle? Siihen kysymykseen mä valitettavasti osaan vastata. Saatko annettua presentterioikeudet sinne? Tai mitä se vaatiikaan? Eli Mikko Manniselle lisää oikeuksia sinne. On oikeuksia. Noniin. Kuuluuko nyt? Kuuluu. No niin, Mikko Manninen mobaalihankkeesta Torniosta, terve. Täällä on osallistuja Antti Lindströmillä kysymys, ole hyvä. Jees, Antti Lindström Lapin yliopistosta, morjens. Morjes. Kysyisin semmoisen kysymyksen, kun tuossa oli puhetta tästä juuri, että mitä avoin data mahdollistaa sen, että joku kehittää työkaluja, joku toinen lähtee sitten raapiin dataa, mutta onko tässä nyt semmoinen tilanne, että se dataraapia on vähän niiden henkilöiden armoilla, jotka kehittää niitä sovelluksia, että millaista pääsyä näkisit siitä näkökulmasta, että kuka tahansa, joka löytää, tai jolla on näkemys, että mitä sieltä datasta pitäisi löytää, niin miten hän pystyisi jotenkin saamaan omanlaisensa työkalu, tai onko tähän tulossa joku sellainen työkalu, joka mahdollistaa työkalun tekemisen, jolla sitä dataa voi raapia sillä tavalla, että löytää sieltä niitä itselle kiinnostavat jutut, vai mitä näkemyksiä tämmöiseen kysymykseen? No
toi on tietysti, voitteko laittaa muuten sieltä vähäksi aikaa mutelle, kun kiertää täällä? Hyvä. Joo, eli no tässä keississä datajournalismista, niin se tulee mun mielestä kaikkein parhaiten esille, koska siellä niin kun, nämä, jotka nyt esimerkiksi sai semmoisen läjän sitä, mitä mulla oli tuossa yhdellä kalvolla, iso kasa dataa, niin sehän käsittely vaatii jotain. Se ei ihan niin kuin onnistu tavallaan joka mieheltä. Ja käytännössä se on hyvinlainen setti erilaisia taitoja kuin mitä on perinteisesti journalisteilla ja jutuntekijöillä. Ja voi olla, että journalistit on äärimmäisen päteviä siinä, mitä ne tekee, mutta ei esimerkiksi välttämättä osaa edes Exceliä kovin hyvin käyttää. Ja se ei ole mitenkään niin kuin moite journalisteja kohtaan, koska yhtä hyvin voi sanoa, että nämä koodarit, jotka pystyy kaivaa tuommoisesta läjästä jotain irti ja visualisoimaan, niin niillä ei välttämättä ole niin kuin tuon taivaallista rahtuakaan siitä journalistisesta työstä. Ja näin ollen tietyssä määrin niin kuin, varmasti tulee ajan myötä kehittyä helppokäyttöisempiä työkaluja näin, että journalistit pystyy itsekin tarttumaan siihen dataan, mutta varmasti pitkälle vietynä pitää joka tapauksessa olla yhteistyötä erilaisia taitoja omaavien ihmisten kanssa. Ja tämä Hesari on nyt käynnistänyt siitä tämmöisen HS Open sarjan tapahtumia, mihin kutsutaan aina paikalle tavallaan sekä journalismin osaajia että sitten näitä datan käsittelyn osaajia. Ja siellä sitten yhdessä visioiden, että mitä siitä voisi tehdä. Journalistin pitäisi oppia kysymään kysymyksiä datasetiltä ikään kuin samalla tavalla kuin haastattelemaan, että mitä tuommoisesta vaalikoneaineistosta oikeastaan voi saada irti. Se on se journalismin osaaminen, journalistin osaaminen, ja sitten se datan käsittelijä pystyy sieltä sen kaivamaan esille, ja yhdessä nämä varmasti voisi toimia. En tiedä, vastasiko tämä ihan kysymykseen, mutta sama pätee ehkä muillekin alueille, että tämä datajournalismi oli siitä yksi keissi. Antti täällä nyökyttelee, että vastasi kysymykseen. Ja kiitos Antti sinne Ottavan opistolle erinomaisesta puheenvuorosta. Mä voisin itse vielä kysyä tämmöisen, että miten sä näkisit tämmöiset asenteet tämmöisillä henkilöillä ja työntekijöillä, jotka päättää siitä, että jaetaanko sitä dataa ja onko se avointa, että onko ne esteenä ja millä tavalla ne on esteenä, ja jos on, niin mitä sille asialle voisi tehdä, mutta kuinka paljon asenteet vaikuttaa siihen? No, asenteet vaikuttaa melko lailla ratkaisevastikin siihen, että usein, on tietysti tilanteita, että se datan avaaminen oikeasti on hyvinkin niin kuin kallista ja joudutaan investoimaan siihen, milloin se vaatii sitä enemmän asennetta. Mutta nykyisin ehkä ongelma on enemmänkin siinä, että ei oikeastaan ole riittävästi tietoa, koska sen avaaminen, niin se joka siitä ehkä voisi päättää yksin, tai se, joka siitä ensimmäisenä jossain organisaatiossa kiinnostuu, on yleensä viestintä tai vastaava tämmöinen, joka toimii näiden ulkopuolisten tahojen kanssa. Viestinnällä ei välttämättä ole tietoa siitä, että mitä se teknisesti vaatii. Sitten ne menee tietohallintoon, ja tietohallinto painaa niin kuin perinteisesti jarrua, koska se kuulostaa siltä, että sieltä tulee lisää duunia. Ja sitten toisaalta tietohallinto sanoo, että mitäs me tiedetään näistä oikeuksista. Sitten mennään juristin pakeille, ja se juristi vasta jarrua painaakin, koska sen työn tehtäviin ja työn kuvaan niin kuin oikeastaan kuuluu etsiä niitä mahdollisia niin kuin riskitapauksia tuossa. Ja sitten sitä vähän pallotellaan siinä eri puolilla, ja loppujen lopuksi ainoa, joka voi tehdä siitä päätöksiä, on jo niin korkealla tasolla, että sillä ei ole niin kuin sen enempää tekniikasta kuin juridiikasta kuin mistään muustakaan mitään käsitystä. Että se on sitten vain korkean tason johtaja, jolle vaaditaan sitä asennetta. Tämä on mun ehkä niin pelkistys tästä, koska se ei ole kenenkään perinteiseen niin kuin toimenkuvaan kuulu päättää näistä vielä, koska se on sen verran uusi asia. Mutta kyllä kohtuullisen positiivisesti on suhtauduttu erilaisissa tahoissa. Muun muassa eduskunnan kanssa mä oon pitkään ollut tätä asiaa jumppaamassa, ja se etenee siellä pikkuhiljaa omaan tahtiinsa, ja iso laiva ei käänny ihan nopeasti, mutta kyllä näitä avauksia tässä varmasti tulee julkishallinnon puolella. Et yksityisellä sektorilla se on sitten vähän erilaiset motiivit, että julkishallinnossa on aika selkeää tavalla, että kaikki mikä on julkista, niin sen pitäisi olla myös avointa.
Et siinä ei ole tavallaan semmoista niinku kädenvääntöä, että sitten se on vaan niinku kädenvääntöä siitä, että maksaako se jotain ja niin päin pois. Mutta yksityispuolellahan se on kaikki, että minkä takia Hesari päätti avata sen oman datansa. Niiden piti nähdä hyvinkin visionäärisesti siitä niitä hyötyjä. Onko vielä kysymyksiä? Kiitoksia, vastas hyvin kysymykseen. Eli ylimmän johdon pitäisi tehdä se päätös sitten, mutta jos ei ole tarpeeksi tietoa sitten, että mitä se vaikuttaa ja alaiset on ristiriitaisia, niin monesti johtaja jättää päätöksen tekemättä, ja jos ei ole tarpeeksi tietoa, miten se vaikuttaa. On se, että usein tietoaineistoja ei ole suunniteltu sillä tavalla, että ne olisi suunniteltu avoimiksi. Eli samassa tietokannassa saattaa olla semmoista materiaalia, mikä on esimerkiksi yksityisyyden suojaa loukkaavaa, ja sitten semmoista, mikä olisi julkista, koska sitä ei koskaan alun perin ajateltu, että sitä pitäisi niinku avata muualle kuin sen organisaation sisälle. Se saattaa sitten aiheuttaa tavallaan päänsärkyä myös, että niinku tunnistaa ne omat tietovarannot ja katsoa, että miten ne ihan noin järjestelmätasolla on toteutettu. Mutta se on hyvin tapauskohtaista. Et joskus voi olla tosi nopeata. Mä muistan, että oikeusministeriöllä mä katsoin, että siellä oli joku tämmöinen käräjäoikeuden päätökset näkyi niiden nettisivuilla. Ja mä yhden mailin lähetin sinne, että voisiko tämän saada vaikka niinku RSS-feedinä, että sitä voisi joku käyttää. Niin kesti 2 tuntia, kaveri vastasi, että no nyt se on siellä RSS-feedinä. Mutta sitten esimerkiksi eduskunnan kanssa tässä on nyt 2 vuotta kohta jumppailtu näitä asioita. Et se vähän riippuu tapauksesta. Olisiko täällä salipuolella? Saatte sekin vielä kysyä. Tuolla verkossa Juha N. kysyy, että onko avoimeen dataan perustuvia maksullisia palveluita ja maksetaanko silloin datan luovuttaneelle jotain, mutta tähän ja tämmöisiin asennetyyppisiin kysymyksiin mä luulen, että varmaan aika hyvin vastasitkin. Joo, no siis näitä palvelun kehitys on vielä aika lailla baby steppejä ottamassa, mutta onhan esimerkiksi tämä reitti GPS, minkä mä näytin tuossa, niin se nyt on maksullinen sikäli, että se maksaa sen euron tai jotain sieltä iPhone-kaupasta. Ja avoimen datan luovuttajalle ei makseta, koska jos siitä maksetaan, niin silloin se ei ole oikeastaan kuvion mukaisesti enää avointa dataa, että sitten se on jotain muuta dataa. Ja ei muu dataa mitenkään pahaa dataa, että se voi olla ihan hyvää dataa, vaikka se ei olisi avointakin, mutta lähtökohtaisesti jos puhutaan avoimesta datasta, niin silloin puhutaan melko lailla maksuttomasta. Ehkä ei ihan absoluuttinen tarve olla siinäkään, mutta ei ainakaan siitä niin kuin rahasteta. Tämä on vähän erityyppinen kysymys, mutta tuon avoimen dataan liittyvä kansalaisliikehdintä lähinnä kuin Jenkeissä ja Englannissa, niin on paljon tätä tällaista niin kuin julkishallinnon vahtikoiratyyppistä järjestötoimintaa, että ollaan kiinnostuneita siitä, että mihin julkishallinto käyttää rahoja, hallitus käyttää rahoja ja mitä sillä saadaan aikaiseksi ja näin päin pois. Ja meillä oikeastaan ei tämän tyyppistä järjestöä ei ensinnäkään ole ollut, eikä ole tässä niin kuin oikeastaan näyttänyt, että olisi nyt nousemassa nyt vaikka se olisi mahdollista tavallaan, että uskallat se niin kuin ajatella tai keskustella, pohtia, että mistä se mahdollisesti johtuu. No, tässä on tietysti semmoinen kysymys, että meillä on Suomessa ja Ruotsissa on maailman vanhin julkisuuslainsäädäntö, että se on 1800-luvulta peruja. Että täällä on hyvinkin niin kuin pitkät perinteet tietyssä mielessä julkishallinnon avoimuudella, ja siihen on ehkä osittain myös tuudittauduttu, ja ainakin ennen näitä viimeisimpiä vaalirahaskandaaleja, niin täällä on ollut semmoinen niin kuin mentaliteetti, että meillä on kaikki avointa ja missään ei ole korruptiota ja kaikki menee hyvin, ettei ollut tavallaan sitä niin kuin painetta ja tarvetta niin paljon siihen. Mutta kyllä esimerkiksi nyt kun näki tuon vaalijutun, niin kyllähän siellä ihan ehdottomasti ihmisiä kiinnosti muun muassa vaalirahoitus ja vaalirahoitusdata ja tämän tyyppinen. Et ehkä sitä liikehdintää on tulos tänne, mutta varmaan se on niinku kulttuurillisesti sidoksissa siihen, että mille on niinku oikeastaan tarvetta. Et mä näkisin tässä, mä näytin sen kukkasen, missä oli niitä 7 noita terälehtiä, mutta ehkä vielä vähän karkeammalla tasolla, niin yksi on se läpinäkyvyys ja demokratia, toinen on se, että tehdään jotain bisnestä, ja kolmas on sitten se, että hallinto itsessään toimii tehokkaammin, koska hallinto on suurin
julkishallinnon datan käyttäjä, että pystytään tekemään parempia päätöksiä, jos vaikka sulla on yhdessä kunnassa tietoa myös naapurikuntien toiminnasta tyyppiin. Nyt tässä alkaa aika ole ilmeisesti vähän kortilla. Joo, Kemi-Torniosta kanssa Mikko Manninen äsken kommentoi, että 5 minuuttia ehtivät vielä olla paikalla kysymysten ajan, mutta mä luulin, että se 5 minuuttia varmaan meni tässä jo täyteen. Joo. Sen kommentin jälkeen. Kiitoksia. Parhaat kiitokset, Antti. Ennen kuin monesti mainittu Petri Kola pääsee puhumaan, niin välissä vielä Ville Venäläinen Otavan opistolta puhuu aiheesta